EU:ssa ja joulussa on kyse samasta asiasta, arvoista. EU on rakennettu arvojen varaan ja ainakin minulle joulun vietossa on kyse mitä suuremmassa määrin arvoista. Kun katsoo maailmanmenoa tänä päivänä, niin nuo arvot ovat todella kovalla koetuksella. Kun ihmiset katsovat televisiosta uutisia, he näkevät maailman johtajia, jotka ovat päässeet valtaan avoimesti valehtelemalla. Tai vaikkapa Britannian tilanne, jossa kampanja EU:sta eroamiseksi rakentui kirkkaasti ja selvästi valheiden varaan. Onko siis mikään ihme, että kun tavallinen ihminen katselee tätä maailmanmenoa, niin hänelle voi tulla sellainen olo, että millään ei ole mitään väliä. Voi lähteä vaikka polttamaan autoja ja vaikkapa väkivaltaisiin mielenosoitukseen kaduille. Senpä takia tänä jouluna on äärettömän tärkeää, että me kaikki yhdessä puolustamme arvoja, etiikkaa, moraalia, hyviä tapoja, ihan niitä perushyviä tapoja, joita meille kaikille on jo kotona opetettu. En etsi valtaa loistoa, en kaipaa kultaakaan. Mä pyydän taivaan valoa ja rauhaa päälle maan. Se joulu Suomi onnen tuo, ja mielet nostaa Luojan luo. Ei valtaa eikä kultaakaan, vaan rauhaa päälle maan.